10. Kaikki hyvin. Joo, Onnea uuteen päivään. kiitoksia. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Aja. Nyppy oikein helppo. 200. Oikein täys yli 200. Nyppy täys 120. Vaseneri plus pitkä. 6. Vasen helppo, tosi lyhyt. Ja oikein täys miinus aukee 200. Silta vaseneri plus 170. Vaseneri miinus lyhyt 3 oikein nopee. Ja vasen nopee. Nyppy täys 120. Oikein eri 5. Oikein eri aukee 4. Vasen eri miinus, älä. 5. Nyppy oikein eri plus 2. Vasen eri kirraa lopussa sumppuun. Ja oikein eri plus 2. Vasen eri plus pirun pitkä. 150. Oikein helppo lyhyt 7. Oikein eri plus 4. Vasen goal! 2. Oikein nopee 3. Vasen helppo aukee 6. Pitkä nyppy täys 300. Pikkunyppy 8, oikein eri miinus 6. Toista pikkunyppy 8, oikein eri miinus 6. Op. Oi vittu. Sattuko? Ei. No hyvä. Vittu! Harmii. Oli liukas. Nousta ulos täältä niin. Vittu!